Tervetuloa Peltolammille tänne Säästäjän kadulle. Täältä meillä on tulossa aivan ihastuttava kaksio myyntiin. Ja taloyhtiökin on loistavassa kunnossa, eli täällä on remontteja paljon tehty. Eli on huoletonta asumista edessä, tai sitten erinomainen kohde myös sijoittajalle. Vuokratuotot on aivan loistavia. Mut pidemmittä puheitta, niin mennään katsomaan, mitä tuolta sisältä löytyy. Eikö ollutkin viehättävä asunto? Ja täällä Peltolammilla, täällähän on palvelut lähellä, keskustaankin pääsee hujauksessa. Olisiko tää sun uusi kotis? Mä oon Jusleeni Ilari, Remax Capitalilla.